Tässä näette iloisen ja positiivisen Santeri-pojan. Santeri on onnellinen pieni lapsi pienestä onnellisesta perheestä. Santeri on iloinen, hyvin kasvatettu lapsi, joka rakastaa leikkiä. Eräänä päivänä Santeri teki Paikalle tuli kuitenkin kova poika ja antoi Santerille vitun luvun. No mutta iso poika löi minua. No mutta voi. Olenhan minä opettanut, että vaikka joskus tuntuu paskalta, niin kaikki kuitenkin lopulta päätyy aina parhain päin. Että jos sinä menisit tuonne takaisin leikkimään, niin minä voisin mennä vaikka paskalle lukemaan tätä sanomalehteä ja vaikkapa juomaan kupillisen